Tervees! Tänään puhutaan varmaan semmoisesta atosta, mikä jonkun verran tulee herättää kysymyksiä. Ja kyseessä on siis Armamiser VRDA, joka on Steamcraven tuotos ja varsin eksoottisen näköinen ato. Vaikka tää näyttää tankilta, niin tää on todellisuudessa dripperi. Mennään siihen rakenteeseen kohta, eli katsotaan eka mitä täällä on boksissa sisällä. Siellä on itse tää laite. Sitten tällainen adapteri, 50 adapteri, missä on speedback-suoja. Eli se ottaa ilman täältä ja siinä on pieni speedback-suoja, että jos se jostain syystä poksuu ja paukkuu, niin se ei ole silloin suussa se neste. Sitten sen lisäksi on tällainen rosterinen tankkiosa tähän, eli jos ei tätä lasista halua käyttää, niin siellä on olemassa tällainen rosterinen. Sitten sen lisäksi on tarvikesetti, missä on tiivisteet, näin on tuossa silikoniset tiivisteet, ja sitten sen lisäksi on pidätin ruuveja. Siellä on vähän isompaa ruuvia. Kuusiokola-avain. Ja sitten Steamcraven ohjeita. Tämä manuaali kannattaa lukea. Tämä on aika hyvä, kattava manuaali. Kertoo vähän siitä, miten tämä järjestelmä toimii ja mikä siinä on ideana. Meidän kokeiltiin tätä, kun me saatiin nämä eilen itselle tänne loungeen. Niin me kokeiltiin tässä yhtä kappaletta ja todettiin sekä minä että asiakkaat aika veikeäksi kaveriksi. Mä en ole ikinä uskonut, että siitä voi mitään makua irtoa, koska toi on aika avonainen toi koko systeemi tässä. Ja tää idea on tässä niin, että ottaa tän tipin pois, mikä on aika valtaisa näin niinku vakiona. Ja katsoo, niin täällä on aika paljon tilaa täällä sisällä atossa, mutta ei se mitään. Pannaan se kiinni, mulla on tässä rellu, ruvataan se rellun päähän kiinni ja sitten vedetään näin. Ja tää lähtee tää koko aton yläosa irti. Näin. Ja sulle jää tänne sitten velodekki. Velodekki jää tänne talteen. Tää on pikkasen ehkä kapeampi kuin mitä mä oon normaalisti velodekkeihin tottunut. Siis jotain ihan aavistuksen verran kapeampi. Ja me voidaan tosta, mä kaivan työkaluja, niin katsotaan vähän kuinka syvä tossa on toi juice welli, ja eli kaivo, ja katsotaan vähän dekin väliin, niin palataan ihan just siihen. Jees. Eli kääns. Laitetaan laite eka lukkoon. Ja katsotaan noiden postien väli tuohon ruuvien keskelle on pyöreästi, no mä veikkaisin, että tommonen 8,5 milliä on aika lähellä. 8,5 milliä on aika lähellä. Ja tää kaivo on niinkin paljon kuin se pyörii tossa 5 milliä, sanotaan, että on niinku aika lähelle toi kaivon syvyys. Eli siellä on kyllä hyvin tilaa. Ja täällä on peekkieristeet täällä dekissä. Ihan fiksun näköiset. Ja tosiaan kun toi kaivo on aika syvä, sinne menee aika hyvin nestettä talteen. Ja sen lisäksi, niin kun tää ottaa ilman tää koko laite täältä yläkautta, eli se ilma kulkee tässä, missä näkyy tää tämmönen sykloni täällä sisällä, mikä on koneistettu tonne. Ilma kulkee sitä kautta ja ilman imuvastuksen säätö on tässä ylhäällä renkaassa ja se tulee nyt täältä välistä se ilma. Eli käytännössä katsoen sanotaan näin, että jos tän täyttää yli, niin täältä ei nesteet pääse minnekään karkuun, ellei tätä käännä tosiaankin sitten katolleen näin laitetaan ja valuttelee niitä väkisten niitä nesteitä sieltä ulos. Sen verran voidaan purkaa sitä, että mä otan ton veke tosta noin. Täällä on tosiaan tää beissi.
Katsotaan, se tarkentelee. Eli täällä on sarjanumerot, tää on 1, 2, 3. Keskipinni, siellä on peikkieriste. En menisi sanomaan, onko säädettävä, mutta tulee sen verran ulos, että te, jotka käytätte hybrideitä, niin on ainakin teoriassa mahdollista, että pystyy käyttämään esimerkiksi sitten noise cricketissä tai muuten. Tosin pitää huomioida, että tää Ato on 24,86, eli tää on niinku just karvavalle 25 milliä halkasijalta. Eli jos teillä on 22 millinen putki ja näin, niin se tulee sitten yli. Sitten kun tätä avataan eteenpäin, eli otetaan tää top capista, aloitetaan, lähdetään näin, lähtee tää ilmansäätörengas. Noin. Ja sieltä paljastuu nyt, tätä reunaa pitkin tulee, se ei varmaan tähän kameralle näy. Siinä näkyy vähän noita lovia, eli ilma tulee tuolta välistä. Eli käytännössä katsoen, kun te imette, niin se ottaa ilman sisään näin päin. Eli se ilma tulee näin, se menee tätä syklonia pitkin sisään sinne tankkiin ja tulee toista kautta ulos, eli tästä keskeltä ulos sitten. Eli se on se idea tässä, että se tekee semmoisen niin sanotun vortexin. Sitten katsotaan, avataan toi. Seuraava käppi tästä, eli tää on käytännössä katsoen vaan puhdistusta varten. Tätä ei tarvitse ikinä näin pitkälle avata. Ja täältä lähtee nyt sitten auki tää itse tää niin sanottu vortexi, millä ne valmistaja sanoo, että se jeesaa jotenkin ilman kulkua ja vaikuttaa makuun. Ja täytyy sanoa, että maku on ollut kyllä erittäin hyvä. Ja tässä on sitten tää alaosa, mihin tulee toi itse dekki sit kiinni painettuna. Ja tää kiertäytyy sitten kasaan vaan yksinkertaisesti näin. Tuossa näkyy tiivistä, pannaan se tonne. Tää on nyt pikkasen kuiva, mutta ei se mitään. Näin. Ja toi imuilma, tää ei ole mikään maailman ilmavin tankki, vaikka sen avaa ihan täysillä, mutta se ei mun mielestä ole mikään huono homma. Se ei mun mielestä ole mikään huono homma, että se on mun mielestä ihan fine. Ja tosiaan meidän tehtiin tässä, mä jonkun tunnin ehdin käyttää tossa, mulla on toinen kappale täällä, minkä mä justiinsa pesin. Ja mä setupoin se eilen aika simppelisti tossa asiakkaiden kanssa yhdessä tuumin. Ja sinne nyt sitten löysi tiensä tällaiset. Tää nyt ei ole ehkä mikään maailman kaunein, mutta siellä on pikkasen tonne alle painettu, eli se on ton alemman ruuvin tasolla about toi koilin alaosa. Niin sieltä löytyy tällaiset twistedit. Katsotaan, zoomaisiko tää meidän laitos. Pikkasen vielä kun tarkennat. Noin, eli siellä on tällaiset twistedit ja ne on tästä meidän Ferris wheelistä otetut setit. Eli siellä on dual coili ja se on levein twisteri mitä saatiin, eli se on 26 gauge eli 0,4 millinen kantta, eli twisterit kertaa 2, puoli ohmia per niin kuin koili, ja niitä kun on 2, niin se pyörii siellä jossain. No tästä taisi tulla aika tarkalleen 0,3. Eli tämmöisen setupilla sitä on eilen ajettu ja se on hyväksi todettu. Ei mitään, mä laitan se pumpulit ja katsotaan vähän miten se höyryy ja toimii noin niin kuin käytännössä. Todiin. Eli aika moni on kysynyt multa tässä, niin kun mä käytän itse cotton baconia, että miten mä sitä käytän, miten siitä saadaan niin kuin tehtyä hyvä vikki. Niin tässä on nyt ihan tästä pekoni kasasta otettu tällainen ujo siivu, aika ilmava. Ja mitä mä oon se tehnyt, niin mä rullaan siitä pöytää tai jalkaa vasten tällaisen pitkon tavallaan, mikä ei ole kauhean tiukka. Eli sitten tehdään tämmönen pyöreä pitko. Voin luvata, että mullekin käy niitä, että se on joskus liian iso tai
vähän liian pieni, mutta idea on siinä, että siitä tulee tämmönen pyöreä, mikä menee tonne koiliin tasaisesti sisään. Ja sitten sen lisäksi, että se olisi ilmava, että se vikkaa niin kuin mahdollisimman hyvin. Tuosta pekonista on aika helppo tämmönen setti tehdä. Ja nyt mä vedän sen, sitten ton pään mä niin kuin ohensin tästä ja mä pistän sen läpi tonne tosta koilista. Ja sitten vedän sen näin ja katselen, että se vähän liikkuu, että se oli ihan timmi. Noin. Sitten sen jälkeen mä katkoin siitä päät pois. Täällä atoi ihan kauheasti pumpulia tarvii. Noin. Sitten mä käännän. Tästä tulee tästä samasta soirosta näköjään 2 vikkiä, eli tehdään tää toinen kanssa tänne. Eli tosta läpi. Noin. Se on aika helppoa. Noin. Ylimääräiset pois. Ja sitten sen jälkeen tänne kaivoon vaan kääntää tän pumpulin näin. Ja toinen täältä myöskin niinku. Näin. Ei sitä tarvitse tunkea täyteen. Noin. Tonne vähän pinsitiliä ja saa sitä. Ja tosiaan nyt kun se on tommoinen pyöreä toi vikki, niin se on aika tyylikkään näköinen setti, että jos te olette jossain nähneet ja miettinyt, että miksi teidän omat pumpulit näyttää semmoiselta, että se on herännyt 2 minuuttia sitten ja sen jälkeen ammuttu haulikolla päälle, niin se johtuu siitä, että se on varmaan just se pumpuli on semmonen vähän semmoinen repsuttelee joka suuntaan. Mutta toi on tosiaan tosta baconista, kun tekee tollasen palon niin kuin mä tein just äsken, niin näistä tulee aika siistit. Et se on, mitä siistimpi se on, se paremmin siellä ilma kulkee ja niin edelleen. Ja täällä ei tosiaan, mä nyt en ole tätä ihan niinku täyteen tunkenusta ei tarvi laittaa, että se enemmän ei ole parempi näissä, että kyllä siellä ilma pitää kulkea. Sitten otetaan nestettä, olkoon nyt tällä kertaa vaikka sitten tämän näköistä. Soijaa oli ensimmäisenä vieressä tuossa pöydällä ja pannaan sinne pikkasen sitä niin kuin näin. Tänne voi tiputtaa vaikka keskellä ihan huoletta. Tää kyllä imee. Mä oon katsonut, että en mä nyt oo mitannut millään millimetri tai millilitramitoilla paljon tänne nestettä menee tänne näihin kaivoihin, mutta kyllä siinä aika paljon menee. Eli se on siinä. Aika siisti, simppeli ja hyvän näköinen dekki kaiken kaikkiaan. Noin. Se on siinä. Sitten mä otan pikkasen widelle tonne niin kuin noin. Ja sitten otetaan tää käppi. Se on ihan sama, täällä ei ole mitään väliä miten päätän tähän tuuppaan kiinni. Se on siinä. Ja jos haluu katsoa vielä, että kaikki pelittää, niin ei siinä mitään. Vaihdetaan vähän tänne. 68 wattia on nyt se meidän päivän veto. Siellähän pöhinä käy. Ei mitään, nostetaan kameraa ja katsotaan miten se höyryy. No niin. Nythän se on sit siinä. Samanen setuppi edelleen. Ja tosiaan voidaan panna sinne vähän enemmänkin löylyä. Pannaan sinne nyt 70 wattia. 70 wattia on varmaan ihan fine. Ja ei muuta kuin ilmat auki. Meinasin itsekin unohtaa. Eli pikkasen ruvataan tuosta päästä ilma auki. Kyllä siellä käy ainakin, että jotain vielä osaa. Ei ikinä välillä sitä yllättää itsensäkin. Mutta tosiaan joo, tää on aika jännä, vaikka tässä on niinku
Tää tuntuu siltä, että tästä ei ikinä voisi makuun lähteä, mutta tää on ollut kyllä niinku muutama asiakkaan kanssa eilen imailtiin ja ihmeteltiin ja oltiin niin, että on se aika kummallinen homma, että makuun lähtee näinkin paljon. Se on varmaan tuosta rakenteesta jotenkin kiinni, että tässä on jotenkin ilmankierto tehty niin nätisti, hyvin loppuasti suunniteltu, että se on sen takia niin hyvä, mutta täytyy suositella kyllä, jos haluatte tämmöisen dripperin, mikä ei niinku käytännössä katsoen se ei käytännössä katsoen kuin se ollenkaan. Et niinku, tänne voi aika huoletta laittaa nestettä. Se ei tosiaan tuolta alapäästään minnekään pääse toi neste karkuun. Eli jos teillä on vaan niinku tiivisteet ehjänä tossa noin, niin se ei sieltä toi neste minnekään lähe. Et ainoa tapa, mitä se nyt täyttäessä pystyy nyt sitten tavallaan saamaan kusemaan, on, että tekee näin. Että se valuu väkisin sieltä koodilta toi neste imukanavaa pitkin sitten ulos. Mut muuten niin mä en näe kyllä mitään keinoa, miten tää voisi saada vuotaa. Ei mulla muuta. Tulkaa ihmeessä tutustua. Tää on meiltä Loungessa nähtävillä tää kappale, mitä mä käytän tällä hetkellä. Sitten lisäksi meillä on tuossa vitriinissä. Meillä on uudet esittelyvitriinit. Siellä on yksi kappale ja sitten hyllystä löytyy loput. Eli hyvin on saatavilla tällä hetkellä. Ja toivotaan, että pysyykin saldoilla silleen, että saadaan koko ajan tarjottua kaikille hyvää dripperiä. Kannattaa ehdottomasti tulla tutustua, varsinkin jos olet Velodeckin ystävä, niin tää on tosi simppeli Velodecki tehdä. Kaikki kierteet on ollut tosi fine. Ei ollut mitään ongelmia, kuusikolava toimii ihan niin kuin pitääkin. Ja ei mitään pahaa sanottavaa. Toki sitten, jos nyt jotain pitää marista, niin se, että se on se 24,8 milliä se halkas ja se on sitten sen verran, ei auta mikään, mutta täytyy sanoa, että se on niin pieni haitta, että itseä mua ainakaan niin ei henkot haittaa ollenkaan. Hei mitä, tulkaa Loungeen maanantaista lauantaihin 12-18. Moro!